Nimittäin ihan ainoastaan 0,3 sekuntia erottaa Räikkösen ja Roosbergin toisistaan. Heikki Kovalainen on puolesta haitallista jäänyt 1,2 sekuntia. Eli lähekkäin siellä mennään, mutta piinallisen vaikea se ohituspaikan löytäminen. Jälleen kerran on, kun Fernando Alonso lähtee kokeilemaan. Alonso lähtee kokeilemaan ohitusta ja ulko kautta tuohon ensimmäiseen mutkaan, mutta ei riitä. Nyt nähdään sitten kunnon kilpa-ajoa. McLaren tallin jäsenten välinen on meneillään. Lewis Hamilton on helisemässä, kun Fernando Alonso, kaksinkertainen maailmanmestari, sisuntunut sellainen, tulee ja yrittää sen, minkä pystyy. Ja tässä saattaa tietysti olla yksi tämän kilpailun käännekohdista, kuinka paljon energiaa ja aikaa tuhlautuu herroilla tähän jäsenten väliseen kamppailuun. Ja eihän se ensimmäinen kerta olisi, kun nähdään vähän osumiakin tallitoverusten välillä, mutta toistaiseksi McLaren kuljettajat ovat ajaneet keskenään hyvin siististi. Tämä oli Timppa oikeastaan ensimmäinen kerta, kun nähtiin vähän yritystä McLarenien välillä tällä kaudella. Joo, ehdottomasti. Ja kyllähän Ron Dennis kuitenkin, vaikka joutuukin tietysti tallipäällikön ominaisuudessa vähän jarruttelemaan, niin kyllähän on kuitenkin reisinkin miehiä henkeä ja vereä, ja siinä mielessä tykkää myöskin tällaista tilanteesta, että ajetaan kilpaa, mutta kyllä varmaan sydän syrjällään katsoo tätä hommaa, kun tallikaverukset menee siinä. Toivottavasti molemmilla on järki päässä, niin sittenhän tämä on ihan hyvä. Nimenomaan. Monenlaista grafiikkaa on saatu, uutta grafiikkaa näiden vuosien aikana ruutuun. Mielenkiintoista oli se sellainen Ron Dennisin sykemittari tuohon vielä näkyviin, koska uskoisin, että siellä kohtuullisen lähellä maksimisykkeitä mennään tässä kohtaa, kun omat kuljettajat ajavat toisiaan vastaan, ajavat kilpailun voitosta, mutta toisaalta varmasti, niin kuin Timppa sanoi, sydän.